huomenna todennäköisesti video, koska tää on nykyään Playspotin kanava. Ja koska huomenna on 9-11, niinku 11. syyskuuta. Maanantai niinku silleen, niin 9-11, you know, niinku silleen. Niin pakkohan sit on mennä Playspottaa. Jos sieltä tulee puolahan jähtänyt lentokone. En mä tiedä. Mut jos, se on kuitenkin semmonen Playspottin päivä tää 9-11. Ja ei sille varmaan kovin paljon koneita tuu, koska ei kukaan niinku uskalla lentää semmosena päivänä. Mut ihan sama, ei mua kiinnosta. Mennään silti Playspottaan jo. Joo, tää oli tässä nyt tota joo. Heippa, tää oli taas tämmönen ilmoitustaulu video, niin joo.